Kerrassaan. Oikein hyvää Suomi-areena torstaita. Lämpimästi tervetuloa tänne MTV-areenalle Porin toriin. Lämpimästi tervetuloa kaikki te, jotka olette ihan fyysisesti paikan päällä, mutta sitten myöskin on mahdollisuus verkon välityksellä tätä keskustelua seurata. Oikein hyvää aurinkoista torstaita. Mukavaa, että olette tulleet meidän keskustelua kuuntelemaan, ja seuraavaksi puhutaan hieman lajittelusta ja puhutaan vähän kierrättämisestä ja siitä, miten saisimme parannettua kierrätystaitoa meillä suomalaisilla. Nyt koko Suomea koskeva jätelain muutos, se on tullut nyt voimaan tänä vuonna, ja muutoksia arjen kiertotaloukseen, niitä on hieman tehty, kun biojätteen lajitteluvelvoite laajenee keskustaajama-alueiden omakoti- ja pientalo asukkaisiin myöskin. Nyt tämän uuden jätelain tarkoituksena on saada jätteet eli raaka-aineet talteen ja myöskin uudelleen kiertoon. Meillä suomalaisilla on parannettavaa meidän kierrätystaidoissa, jos vaikka verrataan keski-eurooppalaisiin, ja siitä syystä onkin tärkeää, että tänään tästä aiheesta keskustellaan. Meitä on tänään paikalla komea joukko alan asiantuntijoita keskustelemassa, ja meillä on mukana täällä Hanna Salmenperä, Suomen ympäristökeskuksen erikoissuunnittelija. Hanna voi vaikka vähän vilkuttaa, niin nähdään ja tiedetään, että kuka on kukakin. Hanna Salmenperä on työskennellyt Suomen ympäristökeskus Sykellä 25 vuotta ja asiantuntijatutkimustehtävissä enemmäkseen jätteiden kierrätyksen ja kiertotalouden aiheiden parissa. Sen lisäksi meillä on myöskin paikalla Jutta Laine-Ylijoki, Suomen Kiertovoima ry:stä Kivon toimitusjohtaja. Ja Jutta Laine-Ylijoella on lähes 30 vuoden kokemus kiertotalouden, jätehuollon ja resurssitehokkaan liiketoiminnan ympäristö- ja kestävyysvaikutuksen arvioinnista useilla eri toimialoilla. Tervetuloa myöskin Jutta. Keräm Oyn toimitusjohtaja Jaakko Nirhamo, tervetuloa myöskin. Ja Kerämön tehtävänä on luoda parhaat edellytykset kierrätykselle ja kiertotaloudelle Porin sekä myös 7 muun ympäristökunnan asukkaille. Anu Puonti puolestaan on meidän lajittelun kokemusasiantuntija ja tuo vähän tuulahduksia maailmalta. Anu Puonti, Rogu Euroopan myöskin porilais, voisi sanoa lähtöinen vahvistus täällä, ja he ovat pitkään asuneet yli 10 vuotta Belgiassa perheensä kanssa. Ja Belgia, sitä katsotaan, että se maa on kierrätyksen todella semmoinen, voisi sanoa, että oppikirjamainen maa. Ja aika hyvä esimerkki on Belgiasta se, että heille tuskin lainkaan tulee esimerkiksi kotitalouksissa sekajätettä, niin se kertoo jo siitä, että kuinka hyvin on siellä kierrätys ja lajittelu on otettu haltuun. Ja Anu tuo puolestaan vähän terveisiä näkökulmia, että miten se homma siellä sitten Belgiassa oikein meneekään. Mutta ennen kuin lähdetään sitten oikein kunnon keskustelemaan, niin olisi kiva tietää, että minkälaiset tuollaiset roskikset, keräysastiat teillä on omassa, ei puhuta sisätiloista, vaan pihalla. Eli saadaan vähän kuulla, että miten te itse hoidatte kierrätys- ja lajitteluasiat. Hanna, haluatko aloittaa? No, voin aloittaa, kiitos. Asun Helsingissä ja suurehkossa rivitaloyhtiössä, ja siellä on pihalla 7 jäteastiaa roskista, jonne lajitellaan sitten kaikki nämä 7, ja lisäksi vielä voidaan viedä tekstiilijätettä erillisiin keräyspisteisiin ja ongelmajätteitä, vaarallisia jätteitä tuonne omaan keräyspisteeseen. Kerrotko myöskin samalla, että minkälaisella tulokulmalla, kärjellä tähän keskusteluun tuot sitten oman asiantuntemuutesi? Joo, no mä tulen Suomen ympäristökeskuksesta, joka on tämmöinen Suomen asiantuntijatutkimuslaitos, joka tutkii näitä asioita, tekee erilaisia selvityksiä, ja näkökulma on valtakunnallinen. Ja toki tietysti ollaan tehty paljon yhteistyötä alueellisten toimijoiden kanssa, että sitä kautta niin kuin käytäntö on tuttua eri puolilta Suomea. Jutta, minkälainen teidän kotitalouden kierrätysasiat on? Joo, mä oon tämmöinen jo sen verran iäkäs, että minä asun yhdessä aviomiehen kanssa tämmöisessä erillistaloyhtiössä ja Kiertokapulan alueella Tuusulassa, ja omakotitalon tyyliin meillä on nykymuotoisesti sekajäteastia pihassa, sekä sitten meillä on biojäteastia, ja muut lajiteltavat viemme sitten aluekeräyspisteisiin, jota on niin kuin eri puolella kuntamme aluetta, kauppamatkoilla ja niin poispäin. Ja Suomen Kiertovoima, me edustetaan kunnallista ja julkista jätehuoltoa. Toki minäkin tässä, niin kuin me kaikki, kokemusasiantuntijoita myös, mutta sitten näin viran puolesta
tuomme tämän järjestelmän, toteutamme sitä meille annettua tehtävää ja tehdään kuntalaisen ja meidän kaikkien ihmisten jätehuolto mahdollisimman helpoksi ja turvalliseksi ja mahdollistamme mahdollisimman tehokkaan, järkevän lajittelumahdollisuuden. Kiitos. Jaakko. Joo, me asutaan täällä Porissa, tietysti tuon tämmöistä paikallista näkökulmaa ja meillä tosin on vain yksi sekajäteastia tällä hetkellä ja joka aamu innolla odotan ja katson ikkunasta, että milloin se Keräämön bioastia saapuu sinne, mutta tällainen on se tausta ja tietysti meillä lähellä siinä kauppa-alueella sekä sitten muualla niin on näitä Keräämön lajittelupisteitä sekä rinkipisteitä, johon sitten sieltä löytyy ne loput astiat sitten minne kierrätämme nämä meidän kalliit raaka-aineet. Ja milläs tulokulmalla, mitä haluat tuoda tähän keskusteluun mukaan? No, tämä on tämmöinen alalle uusi tulija. Yhtiö on nuori, vähän yli vuoden vanha. Ensi maanantaina on tätä yhtiötä johtanut innolla kohta vuoden ja oppinut valtavasti tästä alasta ja valtavasta tämän kierrättämisen tärkeydestä. Että mitä se on meille, mitä se on tuleville sukupolville ja mitä se sitten tulee olemaan vielä tästä eteenpäin. Mutta tällä näkökulmalla paikallinen. Anu. Joo, meidän Porin kodissa on yksi sekajäteastia ja naapurin kanssa bio jaettu. Ja sitten aikoinaan meidän Belgia-kodissa oli 3 jäteastia, ja sitten loput vietiin busseihin, käytännössä kaikki muu paitsi lasi- ja ongelmajätteet haettiin pihasta. Siinä oli 3 astiaa ja sitten erilaisia säkkejä erilaisille jätteille. Kyllä. Ja sitten sä tuot tähän keskusteluun myöskin vähän kansainvälistä tuulahdusta. No joo, tai sen näköistä. Ja mieluiten kylläkin suomalaisesta näkökulmasta katsoen, että mä en ole kertoa täällä, mitä tehdään maailmalla paremmin, vaan sitä, että mitä me voidaan ehkä tehdä erilaisia täällä. Nyt me tiedetään, ketä meitä on täällä puhumassa, mutta olisi myöskin kiva tietää, että ketä siellä meidän yleisössä on. Nyt kun tämä jätelaki-uudistus on tullut, niin onko meillä yleisössä sellaisia, kenelle tämä asia on tällä hetkellä nyt ajankohtainen, on saanut perehtyä biojätteen lajitteluun ja keräämiseen, niin saatte nostaa käden pystyyn, jos tällä asia on pulssin päällä. Mukava kuulla. Hienoa, että tänään täällä mukana. Aloitetaan se, Hanna, sillä, että lähdetään ihan perusteista. Minkälaisia lajittelijoita me suomalaiset ollaan oikeastaan ja miksi ylipäätänsä pitäisi lajitella? Joo, no mä haluan aloittaa puheenvuoron ihan sillä tavallaan tämmöisellä taustutuksella tähän lajittelun ja kierrätyksen merkitykseen, että koko maailma, mukaan lukien Eurooppa ja Suomi, me tuotetaan valtavasti jätteitä, erilaisia jätteitä, jotka syntyy erilaisissa toiminnoissa. Ne syntyy tuotannossa, tuotteiden ruoanvalmistuksessa, kulutuksessa, kotitalouksissa, yrityksissä, rakentamisessa, monissa paikoissa. Ensisijaista olisikin pyrkiä niin kuin vähentämään sitä jätteen määrää. Se on meidän kaikkien yhteinen tavoite, niin ihmisten kotitalouksissa, yrityksissä ja julkisessa sektorissa. Mutta sitten tähän, minkälaisia lajittelijoita me ollaan, niin Euroopan tilastovirasto on heidän viimeisimmän tilaston mukaan yhdyskuntajätteen kierrätyksessä EU 27 jäsenmaista Suomi on sijalla 17. Eli sen valossa ei nyt olla niin kovin kärkipäätä. Toki nämä tilastot aina vähän, niissä on vähän sumeutta, tiedonkeruujärjestelmät on vähän erilaisia ja vertailu voi olla sitten, ei ole välttämättä niin kuin perusteltua aina. Mutta kuitenkin se on suuntaa antava. Ollaan siellä keskitason alapuolella. No, tätä samaa suuntaa osoittaa sitten myöskin suomalaisten kunnallisten jätelaitosten tekemät sekajätteen koostumustutkimukset. Sekajätettä on tutkittu ja nähty, että siellä on paljon kierrätykseen kelpaavaa jätettä. Ja muun muassa biojätettä siellä on lähes 1/3. Eli se vähän osoittaa sitä samaa suuntaa, että parannettavaa on. Ja nyt sitten on tullut tätä uudistusta sieltä jätelainsäädännöstä, joka on nyt pikkuhiljaa tässä käytäntöön siirtymässä, muun muassa tämän erilliskeräyksen laajenemisen myötä.
voitaisiin olla optimistisia ja odottaa, että se kierrätyksen taso nousisi Suomessakin. No sitten viime vuonna vähän positiivisempaa kulmaa tähän niin kuin lajittelijuuteen, niin viime vuonna Suomen ympäristökeskus toteutti tämmöisen laajan valtakunnallisen kansalaiskyselyn kiertotaloudesta. Ja siinä kysyttiin myös jätteiden lajittelusta. Vastaajien mukaan niin 3/4, ja vastaajia oli noin 1000, niin 3/4 arvioi, että he lajittelee biojätteen aina tai lähes aina. Aika positiivinen arvio. Vain 13% sanoi, että ei lajittele biojätettä lainkaan. Ahkerimpia lajittelijoita oli 60-79-vuotiaat, eli vähän varttuneemmat kansalaiset ja kerrostalo- ja rivitaloasukkaat. Sen sijaan niin kuin tuloluokilla tai siinä asuinkunnan sijainnilla, maantieteellisellä sijainnilla, sillä ei ollut merkitystä tähän lajitteluaktiivisuuteen. Ja sitten tähän kysymykseen, miksi lajitella? Lajittelu tietenkin mahdollistaa sen kierrätyksen. Ja tiedetään, että jäteperäisten raaka-aineiden käyttö uusien tuotteiden raaka-aineena kuormittaa ympäristöä vähemmän kuin sitten koskemattomien luonnonvarojen käyttö. Ja esimerkiksi nyt sit biojätteen käsittely mädätyslaitoksella me saadaan siitä biokaasua vaikka liikenteen polttoaineeksi. Saadaan myös kiinteästä jäännöksestä sieltä mädätyslaitokselta tämmöistä materiaalia, jota voidaan käyttää multana. Lisäksi tässä on tärkeä niin kuin tavallaan motivaattori ja tärkeä huomata myös semmoinen, että nyt esimerkiksi biojätteen osalta se biokaasu, mitä saadaan käytettyä siellä polttoaineena, niin sillä pystytään vastaamaan myös niin kuin liikenteen päästövähennystavoitteisiin. Eli tämä lajittelu ja kierrätys kytkeytyy niin kuin muihinkin ympäristöhaasteisiin kuin vaan tämä luonnonvarojen liikakulutus, se kytkeytyy myös ilmastonmuutokseen. Mutta minkä takia on sit tosi tärkeää saada se sieltä sekajätteen joukosta se biojäte pois? Mikä siinä on? Totta kai me saatiin siitä raaka-ainetta, mutta miksi on tärkeää saada pois sieltä sekajätteen joukosta? Sieltä sekajätteessä biojäte menee polttoon ja poltossa siitä ei varsinaista selkeää hyötyä ole siellä joukossa. Järkevämpää, kun meillä on nyt tämä biojätteen erilliskeräys luotuna ja meillä on kierrätysjärjestelmä, niin se on koko yhteiskunnalle kustannustehokkaampaa, että siihen osallistutaan ja jokainen kantaa kortensa kekoon. Eli siinä oli erittäin painava syy, miksi just alettiin biojätettä nyt sitten keräämään ensimmäisenä tässä nyt sekajätteen lisäksi kotoa. Kyllä se on ympäristöperusteista, mutta myöskin nyt sitten kustannus- ja talousnäkökulma mukana. Haluatko meidän muut keskustelijat kommentoida, minkälaisia kierrättäjiä me suomalaiset ollaan? Tai... Ole hyvä. Mä nostaisin tässä esiin semmoisen tietyn asian, että meillä on tietysti kierrätys ja kierrätystavoitteet ja me pyritään tekemään, niin kuin vähentämään neitseellisten raaka-aineiden käyttöä joka sektorilla, mutta hyvä myös huomata, että jätehuollolla on myös muu tehtävä, ympäristö- ja terveysturvallisuustehtävä. Ja siinä osana semmoista kustannustehokasta ympäristöystävällistä järjestelmää me pyritään tietenkin mahdollisimman hyvin saamaan ne arvokkaat raaka-aineet niin kuin talteen ja eteleen käyttöön. Hyvä myös huomioida, että me ei pelkästään nyt tällä hetkellä lajitella kiinteistöillä, tietyillä kiinteistöillä niin biojätettä, vaan myöskin pakkausjätettä. Ja tämä on erityisen tärkeää, että kaikkialla niissä paikoissa sekä kotona että vapaa-ajalla, että yrityksissä, missä ikinä me 24/7 liikumme, me tehtäisiin tätä samaa lajittelua, eli oltaisiin niin kuin semmoisessa yhteistyössä ja toimittaisiin 24/7 lajittelijoina. Ja nämä pakkausjätteet on erityisen niin kuin relevantteja, koska sieltä me saadaan erittäin puhtaita raaka-ainevirtoja suoraan sitten uudelleen tuotteiksi jalostettaviksi. Että näitä halusin myös nostaa esiin, että vaikka biojäte nyt tässä onkin tietyllä tapaa tapetilla, niin
älkää unohtako niitä muita fraktioita, akkuja. Tässä oli äsken akkukeskustelu, akut on tuottajavastuulla, akut ja paristot, niiden lajittelu on edelleen ihan yhtä tärkeää. Jos mä komppaan tässä vähän näitä, mutta nyt tämmöisellä lyhyellä kokemuksella niin sanon, että ollaan hitaasti lämpeneviä, mutta sitten vahva usko on siihen, että kun päästään vauhtiin, niin vauhti kiihtyy ja me tullaan niin kuin nousemaan sinne niihin luokkiin, missä meidän täytyy olla. Että ensimmäinen tavoite on, että me voitetaan ruotsalaiset kierrätysasteessa ja sitten sen jälkeen lähdetään kohti Euroopan mestaruutta. Se on se mun toive ja harras päiväuneni. Joo, mä voisin lisätä tuohon vielä, että mun mielestä on erittäin hienoa, että jos suomalaiset pääsee 7 sijalle tässä, mä en nyt ole varma näistä standardeista, mutta jos ajatellaan se, että tähän päästään sillä, että me tehdään tätä vapaaehtoisesti ja periaatteessa aatteen puolesta, että jos mä vertaan siihen, millaista se Belgiassa oli, niin se lajitteluhan on osa sitä arkea ja siihen ei liity mitenkään tämmöinen maailman pelastava ajattelu, vaan se tehdään pakon edessä. Niin aika hienoa, jos me päästään tämmöisillä sijoilla pelkästään sille, että ihmiset periaatteessa nyt vapaaehtoisesti vielä tekee tätä lajittelua. Hanna. Joo, tuli mieleen tuosta Jaakon tavoitteesta, että lähdetään jahtaamaan ruotsalaisia, niin voin lohduttaa, että se tehtävä ei ole ihan mahdoton. Että ruotsalaiset ei ole myöskään nyt ihan viime aikoina suoriutuneet kovin hyvin. Että heillä on tapahtunut pientä pudotusta tässä kierrätysasteessa, että me ollaan hyvin lähellä. Mun on aina pakko sanoa, että mehän ei tehdä tätä just kierrätysastetta varten. Me tykätään suomalaiset kovasti luvuista. Se on jotenkin meille niin hirveän lähellä, että meillä on joku luku ja sitten me saavutetaan. Mutta mitä sitten, kun me ollaan voitettu se Ruotsi tai joku muu maa, niin kyllä me silti pitää edelleen. Meillä on paljon tehtävää siinä kestävän kehityksen edistämisessä, luonnonvarojen säästämisessä, kulutuksen pohtimisessa, miten kulutetaan, miten käytetään resursseja mahdollisimman viisaasti. Eli sitäkin on hyvä pohtia mielessään, että se mitä tekee, niin kaikki mitä me tehdään tässä ja vähän parannetaan nykyistä performanssia ja esiintymistä ja tekemistä ja lajittelua ja kaikkea muitakin toimintaa, niin se on sitten aina askel eteenpäin. Nyt Suomessa on siis alkamassa biojätteen keräys ja Jaakko omaa astiansa odottaa innolla ja itse asiassa Kerämo on ensimmäiset keräyskierroksetkin jo tehneet, niin voidaanko nyt puhua sitten yhteisistä biotalkoista vai mikä Jutta olisi sopiva termi? Jutta, biotalkoot. Haluatko Jutta vastata? Biotalkoot. Biotalkoot, joo. Eli me ollaan nyt käynnistämässä yhteistyössä kaikkien toimijoiden kanssa tämmöiset Suomen biotalkoot. Ja nämä liittyy tietysti tähän erilliskeräysvelvoitteeseen, jota nyt toteutetaan, eli lähes 400 000 kiinteistöä saa nyt tässä ihan vuoden sisällä tämän biojäteastian. Se on iso effortti. Se vie paljon voimavaroja, järjestelmän rakentaminen maksaa, siksi toivotaan, että näissä biotalkoissa on myös ymmärrystä sille, että järjestelmällä on kustannuksensa ja tämä tulee näkemään kaikkien tietyllä tapaa siinä jätemaksussa. Jätehuoltohan ei ole mikään kunnallisverovaroin tai minäkään verovaroin niin kuin tuotettu palvelu, vaan te jokainen osallistutte sen maksamiseen jätetaksan ja jätemaksun kautta, joka viranomainen määrittelee. Eli talkoisiin ei voi osallistua ilmaiseksi, mutta tarkoituksena näissä biojätetalkoissa, että me pystyttäisiin tarjoamaan yhteistyössä eri toimijoiden kanssa ja organisaatioiden kanssa mahdollisimman hyvä tapa lajitella joka paikassa, ei pelkästään kotona, ei pelkästään työpaikalla eikä pelkästään vapaa-ajalla, vaan kaikkialla samanveroisesti. Ja tämä on tämmöinen yhteistyöasia ja katseet pois pelkästään sieltä kotoa, vaan tehdään niin sitä biojätteen erilliskeräystä myös muissa paikoissa, missä ollaan. Niin tämä on tämän biotalkoo-hankkeet. Tämä alkaa Kiottaa tämmöisessä kampanjalla, viestintäkampanjalla, mutta me toivotaan kaikki mahdollisimman laajasti mukaan ja kaikki toimijat ja muut organisaatiot niin tähän meidän kampanjaan sitten kaikelle kansalle. Meillä ei ole erityistä kohderyhmää. Täällä usein kehutaan tiettyjä ikäryhmiä. Mulla on nuorisoa, jotka on milleniumia ja generaatio Zetaa, ja kyllä mä näen, että meidän pitää erityisesti, heissä on toivo, että turhaan me itseämme enää opetetaan kauheasti, vaan kaikille. Ja turhaan me etsitään niitä sukupolvia ja ikiä, jotka tässä nyt on erityisesti
kunnostautunut. Meillä on niin lyhyt historia tässä kaupungistumisessa ja se tausta on siellä tietyllä tapaa vanhassa kaatopaikkamaassa. Meillä on todella lyhyt historia, että me poiketaan siinä kaikista muista ehkä maista, niin meillä on sen takiakin myöskin kirittävää ihan siinä niin kuin meidän kulttuurihistoriassa. Joo, kyllä mä huomaan meidän lapsi, mulla on 4 lasta, mä huomaan niiden käyttäytyminen, niin lajittelukäyttäytyminen muuttuu, kun ne ollaan oltu Suomen kodissa. Että se jotenkin, kun se tulee niin automaattisesti siellä ja se on osittain niin pakon sanelema asia, niin sitä ei mietit sitten, kun se ei ole niin pakollista, niin sit siitä myöskin niin löyhätään vähän. Ja aamusta, kun mä lähdin kotoa, niin mä kysyin mun 19-vuotiaalta tyttäreltä, joka on siis asunut Belgiassa, Suomessa ja viimeisen vuoden Santahaminassa, niin hän oli sitä mieltä, kun mä kysyin, että mikä tässä on ratkaisu, niin hän oli sitä mieltä, että se pitää tulla ylemmältä taholta ja niin jonkun asteinen kevyt pakko siihen. Se oli niin hänen kantansa ja hän välittää kyllä tästä maailmasta, mutta jotenkin, että hän koki, että jos sen niin laitetaan niiden yksilöiden harteille, niin se vaan niin jotenkin on hirveän raskas taakka kannettava. Ja Jaakko, tässä on nyt pieni matka sitten biojätteiden keräämistä nyt takana ja tässä on tavallaan tehty tätä tavallaan tiedonjakoa tässä koko kevään ajan. Keräämö on ollut hyvin jalkautuneena niin koko maakunnassa, niin miten tämä muutos on otettu vastaan? No joo, siis pääasiallisesti on erittäin positiivista. Ihmiset tulee innolla meidän tilaisuuksiin, haluaa keskustella, kuunnella, haastaa meitä hyvillä argumenteilla ja tosiaan meillä on se taas valtavan taitava organisaatio, paljon osaamista siellä. Me pystytään näihin. Ja se, mikä on niin yksi ilolla huomannut, että tämä kompostointi-innostuneisuus, se on niin ihmiset on alkaneet hyvin paljon myöskin kompostoimaan, joka on sitten yksi tämmöinen askel lähemmäksi luontoa. Eli se on jokapäiväinen harrastus, mitä pitää sitten tehdä ja sitä kompostia pitää hoitaa ja näkee sen, miten tämä muuttuu, tämä arvokas raaka-aine sitten mullaksi, jota voi hyödyntää, jos sille on käyttöä, mutta pääsääntöisesti meillä on kyllä on ja kun mä kuuntelen meidän neuvojia kautta sitten kiertotalousasiantuntijoita, kun he käy tuolla, niin sieltä tulee aina, meillä on teltta tuossa hetken matkan päässä, niin sinne saatetaan tulla vähän sellainen suivaantuneena, mutta sitten sieltä lähdetään ilolla pois ja hymyilen, että on niin se ymmärretty se asia, miksi tätä tehdään. Ja niin kuin mä sanoin, että satakuntalaiset pikkusen hitaasti lähtee lämpenemään, mutta kyllä mä näen, että tässä mennään kohta tämä kiihtyy niin, että ja innokkaimmat soittelee jo meille, että missä se mun astia viipyy, että enkö mä nyt jo saa sitä, että näin. Kommenttina tuohon kompostointivaihtoehtoon. Se on tietysti erittäin hyvä vaihtoehto haja-asutusalueella ja alueilla, missä niin kuin omalla tavallaan sille kompostimullalle on käyttöä ja milloin on harrastuneisuutta. Mutta kyllä mä niin kuin kannustan kaikkia niitä, joilla ei ole puutarhaa, pihaa, ei sille kompostointituotteelle käyttöä, niin liittymään biojätteen erilliskeräyspalveluun. Silloin pääsee osaksi mukaan biokiertoa, jolla tuotetaan biokaasua, parannetaan omavaraisuutta, luodaan uusia ravinteita, valmistetaan tästä mädätteestä, joka saadaan näistä biokaasulaitoista, pystytään valmistamaan sitä multaa, jota me voidaan sitten jalostaa paremmaksi ja sitten ostaa takaisin vaikka kaupasta tai mistä muualta tahansa niin kuin ammattimaisen jalostuksen jäljiltä. Eli se, mitä biojäteastian erilliskeräyspalvelussa laittaa, ei mene hukkaan, se menee todella isoon kansalliseen biojätekiertoon. Eli sinällään ne eivät ole niin kuin omalla tavallaan toisiaan mitenkään poissulkevia vaihtoehtoja. Joo, semmoinen meillä nyt ensimmäinen kuorma biojätettä on lähtenyt tuonne Honkajoen Gasumin laitokselle, jos sitten muodostuu kaasua ja lannoitetta. Siinä vielä on opeteltavaa siellä, että mikä on biojätettä. Että ensimmäisessä kuormassa löytyy trampoliinin jalkoja. Ne kyllä maatuu sitten ehkä semmoisella pidemmällä ajan, mutta ei muutu kaasuksi. Että siinä mielessä. Mutta tosiaan, ja tiedetään se jo etukäteen, että nyt niitä ihmisiä, ketkä on hankkinut sen kompostorin, jossain kohtaa sitten on sitä mieltä, että tämä oli kiva kokeilu, että saataisiin keräämältä se astia. Taas tulee sitä väkeä, ketä on sitten hankkinut se meidän astian ja sitten vaikka se naapurin Elma, niin
esittää esittelee oman kompostorinsa ja kuinka hienosti se toimii. Ja tämmöistä siirtymää tulee tapahtumaan ja se on ihan luonnollista ja näin pitääkin. Ja sitten toiset ymmärtää sen, että se tulee just uusi kuluerä, mutta kun sä saat sen bioastian siihen, niin sä voit sen sekajäteastian taas tyhjennysväliä pidentää juuri siitä syystä, että 30% heitetään sieltä pois ja sitten sä turvallisin mielin ymmärrät sen, että siellä sekajäteastiassa olevat tavarat, niin ne saadaan nyt kiertoon, koska se biojäte ei ole pilaamassa niitä. Ja se on minkä takia tämä tehdään, niin ei tämä tellus tai tämä maapallo kestä sitä jatkuvaa neitsellisten raaka-aineiden käyttöä, vaan kierrätyksestä saat sitä hyvää materiaalia takaisin tuotantoon. Teillä kun on käynyt sitten kansalaiset keskustelemassa teidän biojäteapureiden kanssa, niin mikä siinä on noussut sellainen tavalla, että mikä siinä on nostanut heille ne tunteet, miksi se koetaan ehkä haastavaksi tai vaikeaksi? Mikä siinä on usein ollut, onko siellä joku sellainen yksi asia, mikä tavallaan herättää sen tunteen, että tämmöistäkö? No tämmöinen, jos leikkisti saa sanoa, aina kun joku muuttuu, niin joku suuttuu. Ja sitten muutos on siinä mielessä pahasta, mutta se ymmärretään kuitenkin sitten. Ja kun on hyvät omasta mielestään hyväksi totuttu järjestelmää, sitä tullaan rikkomaan. Siis suomalaiset on hyviä oppimaan, mutta aika huonoja pois oppimaan niistä vanhoista tavoista. Et siihen tulee vaivaa, jonkun täytyy ottaa vastuuta. Se vähän hankaloittaa arkea, mutta sitten ymmärtää, miksi sitä tehdään, niin kyllä se on uskon. Tai ainakin biojäteapurilta on kuullut, että kyllä sieltä lähdetään ilossa mielin ja biojätepussi mukana sitten meidän standilta pois. Kyllä. Mä muistan silloin, kun itse tuli näitä ensimmäisiä uutisointia, niin mä aloin esteettisenä ihmisenä ajattelin, että mihin mä sen nyt keittiössä laitan sen. Ja mä aloin heti pohtimaan tällaista käytännön asiaa, mikä astia, missä se nyt on. Niin mä luulen, että monenlaisia erilaisia tunteita ne herää tässä asiassa. Anu, miten puolestaan sitten Belgiassa? Miten siellä sitten lajittelun mallimaassa, niin miten tämä kotitalouksien jätteet on nyt siellä sitten hoidettu? Missä teillä esimerkiksi kotona sisällä hoidetaan tämä? Se viimeisen koti, missä me asuttiin Belgiassa, niin oli tämmöisen normaali omakotialueella. Ja siellä meillä oli 3 astia ulkona. Yksi oli sekajäteastia, sitten oli bio ja paperi. Ja nämä tuli se oli vuokratalo, nämä tuli ihan niin kuin, kaupungin puolesta. Ja sitten sen lisäksi sä ostat kaupasta, ihan mistä ruokakaupasta, maksullisen pussin sekä muoville että metallille. Ja siinä on sitten se jätemaksu siinä pussissa. Ja paikallisten niiden mielestä ne oli kalliita. Et mä en nyt osaa, mulla ei mitään verrattavaa, että mä en osaa sanoa, että oliko se nyt kallista. Mutta kyllä mä pidin huoli, että meidän lapset ei käyttänyt niitä pusseja muuhin tarkoitukseen kuin siihen mihin ne oli ostettu. Ja sitten siellä oli nyt keittiössä oli varattu siihen, että sulla oli ainakin 4 astiaa. Mutta se käytännössä tapahtuu sillä, että kun ne kaikki haetaan siitä sulta kotoa kadun varresta, sä saat vuotta aikaisemmin kalenteri, missä näet, että koska haetaan myös ne maksulliset säkit, nämä kaikki astiat, ja jos esimerkiksi paperiastia ei mahtunut kaikki, niin siihen viereen vaan, niin ne otti kaikki. Eli ei siitä tullut mitään ekstra hintaa. Ja ainoa tosiaan oli lasi, mikä vietiin sitten johonkin lasikierrätyspisteeseen. Et se oli ainoa, mitä mä jouduin viemään johonkin. Ja sitten ehkä semmoinen, että nyt mä tänä aamusti soitimme entiselle naapurille, koska mä halusin päivittää mun tiedot. Ja nyt niillä on tullut sillä, että se sekajäteastiassa on siru ja sitten se punnitaan. Eli siitä sekajäteastiasta lähtee sul painon mukaan lasku. Ja sitten sä maksat tosissaan niistä muovia metallijätteistä. Ne muut jätteet kuuluu tavallaan siihen järjestelmään. Me oltiin vuokralla, niin me ei tarvinnut sitä sinänsä maksaa, mutta se on sitten siihen tietyn kaupungin osaan niin sun johonkin yhteisömaksuun niin jyvitetty. Eli se määrä, kuinka paljon tulee paperia tai niitä muita, niin niistä et maksa ekstraa. Mutta sitten näistä muista tarvii maksaa. Sä voit ja myöskin sit siellä ei ole niin panttitoimintaa, että kaikki pullot, eli muovi ja metalli niin menee niihin maksullisiin roskiksi. Et se on nyt niin hyvinkin erilaista. Ja sitten se sekajäte haettiin vain joka toinen viikko. Et sen puoleen piti pitää, ja se ei ollut hirveän iso astia.
Että. Hanna. Joo, mulla tuli tähän samaan konseptiin vähän niin kuin ajatuksia mieleen, että on vierailu Keski-Euroopassa eri maissa ja se on yleinen käytäntö, että asukkaat osallistuu niin kuin lajittelun lisäksi tähän jätteiden keruun onnistumiseen. Ja siinä on semmoinen idea, että ihmiset sitoutuu siihen, koska he joutuu niin kuin itse vastaamaan, että se oikea jäteastia on siellä kadunvarressa oikeana päivänä. Ja tavallaan ehkä se kuulostaa meistä niin kuin vaivalloiselta ja meille se järjestelmä nyt välttämättä ei sovellu, mutta se avain on siinä ehkä se sitouttaminen ja sitoutuminen, että tavallaan tämmöisen oman tekemisen kautta voi tulla niin kuin, siihen jätteiden lajitteluun ehkä semmoista sitoutumista vahvemmin. Kompostointi on yksi siellä pihan perällä, mitä kautta tavallaan otetaan itse vastuuta. Ja sitä voisi miettiä niitä malleja, mitkä olisi Suomeen sopivia, mutta tämä on niin kuin tämä Keski-Euroopan malli, niin siellä on tämmöinen hyvä ajatus taustalla, joka toimii siellä. Tulee sellainen yhteisöllinen fiilis, kun sä näet, että naapuri on vetänyt ne paperit siihen, niin ei siinä itsekään jätät sitä tekemättä. Että kyllä se, tietenkin se on pieni asia, mutta kyllä sen, ja se, jos sitä ei unohda, koska ainakin sun naapurit muistaa sen. Jutta Lehmä. Toi on ihan, me usein haetaan niitä malleja ja monet mallit varmaan onkin sopivia, mutta sitten tulee tämä tietynlainen meidän peräpohjola-paikkamme. Me olemme kuitenkin erittäin harvaan asuttu. Meillä on muutamia tiheitä alueita, taajamia, jossa tietyt käytännöt on. Meillä on talvi. Talvihan haastaa meidän jätehuoltoon niin kuin koko meidän muuta infrastruktuuria. Meillä on ollut muutama todella luminen talvi. Että kyllä mä mielellään näen, että sen hoidetaan niin kuin asianomaisesti ja kuljetusurakoitsijat ja keräysurakoitsijat ja toimenharjoittajat tietävät, mitä tekevät, on työturvariskejä, että meillä kaikki ihmiset sitten lähtisivät siellä lumiliukkailla siirtelemään niitä astioita puolelta toiselle, että niin kuin se sitoutumiseksi mun mielestä Suomessa riittää se, että sä lajittelet sen mukaan, mitä järjestelmä tarjoaa, edellyttää, teet vähän, joka kerta lajittelet hiukan huolellisemmin, ehkä enemmän jakeita, et ainakaan lopeta niitä vanhoja jakeita lajittelemasta ja yrität tehdä sitä joka paikassa sen koko vuorokauden ajan. Ja uskot siihen, että se järjestelmä on luotu Suomen oloihin ja alueellisiin oloihin sopivaksi, niin kuin se on luotu, jotta se kustannukset ja myöskin sitä kautta ympäristövaikutus ja resurssiviisaus säilyy. Nämä työturva-asiat ja turvallisuusasiat on hyvä huomioida tässä niin kuin, myöskin, ja niihin tietysti sitten, kun se järjestelmä tuottaa sen, niin on myöskin tarkasteltu. Olette varmaan ehkä lukenut lehdistä, kun jätekuljettaja kertoo arjestaan viime talvena, liukkauslumi, mitä milloinkin rotta pesäpallomailalla oli siellä vastassa. Eli kyllä niin kuin omalla tavallaan on hyvä huomioida, että hoidetaan me se oma osuutemme mahdollisimman hyvin ja annetaan ammattilaisten hoitaa se loppu sinne käsittelyyn, turvalliseen käsittelyyn asti, niin on myöskin aika hyvä huomio, että sitä varten meillä on infrastruktuurit olemassa. Minkälaisia lajittelemisen esteitä meillä on? Mikä suomalaisia estää lajittelemasta? Jaakko, haluatko aloittaa? No ei meillä ole esteitä. Meillä on vain hidasteita. Eli niin kuin sanoin, niin tämä poisoppiminen, se on niin kuin ehkä semmoinen suurin haaste, että kun on totuttu tehdä jollain tavalla, että tuossa yhdessä Kivon seminaarissa puhuin kollegan kanssa, niin kuulemma jätteen kuljettajan vaihtaminen on vaikeampaa kuin hammaslääkärin, että kun on totuttu siihen tiettyyn kuljettajan ja tunnetaan se ja se, että tämä on semmoinen yksi pykälä tai yksi ajatus siitä, että mikä meitä estää, että en mä näe sitä estettä, mutta se poisoppiminen, se on ehkä, että uuden oppiminen on helppoa, mutta vanhasta poisoppiminen ja siinä jonkun täytyy ottaa vastuu, että jos mä nyt mietin henkilökohtaisesti meillä kotona, niin se oli minä, kun toin sen biojäteastian sinne ja nyt mä haluan se biopoliisin rooli. Mä kysyn, että kukas tänne sekajätteeseen on nämä leivänkannikat laittanut, että tässä on tämmöinen paperipussi ja se vaan niin kuin lähtee sitten siitä, joku vaatii, että näin tehdään ja vaapetetaan ja pikkuhiljaa lähdetään liikkeelle ja sitten jossain kohtaa on sitten se kierrätyksen musta vyö tuossa lanteella, että ollaan mestareita. Näettekö muut keskustelijat, mitä esteitä mahdollisia on tai hidasteita? Joo, no mä voisin ainakin lisätä tähän, että komppaan Jaakkoa siinä, että
näkisin ja voisi sanoa näin, että varsinaisesti esteitä, jos haluaa lajitella, niin varmasti se onnistuu ja järjestyy. Mutta mä viittaisin siihen aiemmin mainitsemaani kyselyyn, jota olimme tehneet, ja oltiin kysytty myös tämmöistä seikkaa, että mitkä tekijät sais lajittelemaan ahkerammin. Ja sieltä nousi muutamia semmoisia selkeitä, mitä kansalaiset itse oli niinku määritellyt, jotka vähän niinku peilaa siihen, että mikä ehkä pistäisi vähän enemmän vielä vipinää ja siihen lajitteluun. Ja ensimmäinen maininta oli se, että ei ole ihan varmoja siitä, että meneekö oikeasti ne jätteet kierrätykseen. Eli tavallaan tämä kytkeytyy siihen tietoon ja valistukseen. Ne ratkaisut näihin niin kuin on itse asiassa aika simppeleitä. Yksi seikka oli, että jos kotona olisi enemmän tilaa ja säilytysmahdollisuuksia, se oli vähän se, mihin säkin viittasit tuossa alkupuolella, että pitää keksiä ne omat ratkaisut. Ehkä se on juuri tavallaan kotitalouskohtainen, joka se pitää löytää ne itselleen sopivat, ja niistä kyllä on esimerkkejä, kun lähtee penkomaan. No sitten tärkeä asia on se, että voisi lajitella ahkerammin, jos siitä saisi taloudellista hyötyä. Ja tähänkin itse asiassa kunnat on järjestäneet mahdollisuuksia, että lajittelun maksut on alempia verrattuna sekajätteen maksuihin. Ja sitten yksi vielä, mikä nousi, oli se, että keräyspisteet, jos keräyspisteet olisi lähellä ja saavutettavissa, eli kulkureittien varrella, tämä koskee ehkä niin kuin pientaloalueita ja kaupunkialueiden liepeillä ja taajamissa asuvia ihmisiä. Ja näin varmasti on, että jos pisteet ei ole luontaisesti reittien varrella, niin se voi estää. Ja kaikki nämä seikat on niin kuin hyvin tämmöisiä niin kuin ratkaistavissa, ei mitään kovin monimutkaisia, ja niin vastataankin koko ajan. Jaetaan tietoa ja uusia keräysjärjestelmiä ja keräyspisteitä pistetään pystyyn, että musta ratkaisun avaimet on niin kuin käsissä. Jutta. Sitten on kyllä hyvä muistaa tässä, että joka paikkaan me ei todellakaan haluta varmaan tehdä kaikesta paikasta pelkkiä roskispaikkoja. Eli kyllä tässä se tietyllä lailla, vaikka helppoutta haetaan, ihminen on luontaisesti epärationaalinen ja laiska, niin täytyy kuitenkin miettiä sitä, että mikä on niin kuin järkevää kokonaisuuden kannalta. Kun sellaiset järjestelmät, kun rakennetaan, mihin EUkin meitä tuo, niin kyllä siellä taustalla on myös resurssiviisaus ja ympäristövaikutukset. Niin kuin omalla tavallaan tässä lajittelussakin, niin määrä ei aina korvaa laatua. Ja jos tulee tämmöistä epävarmuutta, että ei tiedä miten toimia, niin aina voi ottaa yhteyttä paikallisen jätehuoltoyhtiön asiakaspalvelun, siellä neuvotaan mieluusti. Ja toisaalta voi myös olla armollinen itselleen, aloittaa ja tekee sen, mistä on oikeasti varma, että tämä kuuluu tänne. Ja sitten laittaa vaikka sinne sekajätteeseen. Se ei ole suuri rikos, koska me halutaan myöskin puhtaita jakeita. Eli me ei haluta niitä hetekoita sinne biojätteeseen, me ei haluta paristoja, me ei haluta akkutuotteita, me ei haluta paristoja mihinkään lajittelujakeeseen, ei sähköhammasharjoja muovipakkausjakeeseen. Ne ovat riski, niitä ei haluta. Eli mieluummin, jos ei tiedä, niin sitten soittaa jonnekin tai sitten laittaa sinne sekajäteastiaan. Tämä on tämmöinen käytännön neuvo, mutta kaikkien jakeiden osalta ei tarvitsekaan tietää. Riittää, että tekee sen niin kuin pääasian kunnolla. Että hyvä huomioida, määrä ei tässäkään aina korvaa laatua kierrätyksenkään kannalta. Jaakko. Joo, sellainen yksi, mikä tuli ensimmäisenä. Tämä yhteiskuntahan on muuttunut siihen, että kaikki on aukeaa jatkuvasti ja joka päivä. Ja se on sellainen, mitä me ollaan nyt sitten kanssa mietitty meidän organisaatiossa. Eli meidän pitää olla auki silloin, kun ihmiset eivät ole töissä, olla valmiita tekemään sitä työtä silloin ja mahdollistaa tällaisia, että Suomesta löytyy paikkoja, joissa aukioloajat on 8-20. Meiltä löytyy paikkoja, jotka on 24/7, 365 auki. Sinne voi mennä, itse tunnistautua kännykällä tai maksaa kännykällä, ilmoittaa rekisterikilpiä ja viedä tavarat sisään. Ja tämän tyyppiseen suuntaan me on pakko mennä. Koska me halutaan, me keräämöllämme niin halutaan kerätä, kun te vaan lajittelette, niin ne kaikki tavarat meille vaan, niin kyllä me
sitten huolehditaan ne siitä eteenpäin ja saadaan ne arvokkaat raaka-aineet uudelleen käyttöön ja näin ollen tätä resurssiviisautta. Jutta, pähkinänkuoressa nopeasti, minkälainen on Suomi kierrättely-lajittelumaana 50 vuoden kuluttua? No, mä puhun kestävyyttä kohti maasta, eli tämä on yksi osa sitä meidän kestävää kehitystä ja ympäristövastuullisuutta ja muutakin vastuullisuutta. Ja me ollaan vähintäänkin parempi maa kuin me ollaan nytkin. Ei me olla yhtään niin heikko kuin monesti meitä sanotaan. Meillä tehdään enemmän yhteistyötä. Me olemme ymmärtäneet tietyssä tapauksessa yksilön ja semmoisen yhteisön, olemme löytäneet yksilön vapauden ja yhteisöllisyyden paremman kombinaation. Se on meille haastavaa Suomessa. Ja tämä on myöskin yksilön vastuuta, mutta tämä on myös yhteisön vastuuta. Ja mä näen, että tämä tiivistyvä yhteistyö, se, että me saadaan nyt nämä viimeisen jätelain muutoksen, aina puhutaan tästä lainsäädännöstä, se on sikäli hurjaa, että tämä pitäisi lähteä ihan muistakin perusteista kuin pelkästään lakia muuttamalla, niin me olemme saaneet toimeen järjestelmän, joka toimii mahdollisimman kattavasti ja kustannustehokkaasti ja järkevästi, ja se on sitten vienyt siihen, että me pystytään tekemään sitä ihan joka paikassa. Tehdä sitä samaa lajittelua, me ei tarvitse miettiä, että miten täällä nyt tänään tehdään tai eri puolella. Meillä on yhtenäinen systeemi, niin kyllä mä näen, että me ollaan todella lähellä. Me ollaan yli niiden kierrätysasteiden. Nehän on joku poliitikko ja lakimies laskenut EUsta ja keksinyt eli eihän ne ole mikään tieteellisen lopputuleman peruste, mutta me ollaan paremmassa tilassa paljon kuin nyt. Ja tässä kohtaa haluaisin teiltä pyytää sellaisen loppukaneetiksi oman henkilökohtaisen vinkin lajitteluun, miten me saadaan se kynnys mahdollisimman alas ja siten, että se olisi meille niin, siitä tulisi rutiini, niin henkilökohtainen vinkki, mikä teidän itse on auttanut siinä, että tämä onnistuu. Hanna, ole hyvä. Joo, no mä haluan nostaa tämän huomion siitä sitoutumisesta siihen tekemiseen tässä esille. Ja Suomessa se voi olla ihan vaikka semmoinenkin yksinkertainen asia, että se oma pihalla oleva jäteaitaus, niin että se on siistiä, siellä on mukava operoida. Ja että me huomataan ne jäteammattilaiset, jotka tekee sitä arkipäiväistä, joka arvokasta työtä. Me yleensä huomataan se poikkeustilanteissa, kun se ei toimi, mutta me ei huomata sitä, kun se toimii, eli yleensä. Ja itse uteliaana seurailen pihamme syväkeräysastioiden tyhjennystä ja joskus kiitän kuljettajaa siitä tehdystä työstä. Mutta kannetaan kortemme kekoon siinä, että puitteet on niinku siistit. Jutta. Ehkä mä näen sellaisen vinkin, että me ymmärretään se, että me tehdään sitä turhaan. Ja mä haluan aina olla sille armollinen itselleni ja muille. Se helpottaa. Eli jos me ollaan tänään lajiteltu X määrä, niin lajitellaan jatkossa X plus Y, niin me ollaan jo paljon pidemmällä. Eli tehdään ainakin sitä niin kuin meidän vahvuuksien kautta niin kuin paremmin, niin se niin kuin auttaa. Ja tämä on vähän niin kuin pitkä matka. Eli tämä on vähän niin kuin personal trainer sanoisi, että pitää aloittaa silleen hitaasti ja silleen, että sitä pystyy ylläpitämään ja vielä parantamaan. Et nyt meille tulee vähän sellaista, että meidän pitäisi tehdä sitä ja tätä ja laitella ja kamalasti informaatiotulvaa, niin sieltä omalla tavallaan poimia sillä hetkellä itselleen sopivasti ja helpot askeleet siihen, niin näin tälleen niin kuin paremman niin pitkän kestävyyden kautta sitten tulee se, että tämä ei ole mikään tämmöinen, että me tehdään nyt joku kampanja, me tehdään joku biotalkoot-kampanja ja tämä sitten loppuu siihen, vaan tämä on matka, jota meidän pitää kulkea tästä niin kuin tulevaisuuteen niin kuin koko ajan parantaen, niin tätä ehkä pohtia jokainen tykönään. Jaakko. Joo, valtioneuvostolle tämmöisen kiertotalouden strategiapaperin laati Reijo Karhinen tässä joku aika sitten ja mä toivon ja pyydän, että lukekaa kaikki se iltalukemikseksi ja ainakin tämä johdanto ja alkusanat siitä niin, ja heräätte seuraavana aamuna uusin ajatuksin. Eli kuten hän totesi, että tämä kiertotalous ei ole vaihtoehto, vaan se on tälle meidän ihmiskunnalle, se on vaihtoehto, vaan se on elinehto. Ja tämä on se, että kyllä me tehdään tätä työtä itselle, mutta näille tuleville sukupolville, niin
heidän maailmaa, että he pystyisivät elämään täällä niin kuin mekin olemme eläneet, niin sen takia tätä tehdään. Ja se on semmoinen hyvä ajatus, mutta lukekaa se, koska tieto ei lisää tuskaa, se lisää osaamista ja ajattelua ja näin edespäin, niin lukemissuosituksia. Anu. No mä sanoisin, että helppous luo semmoista tietynlaista kurinalaisuutta, että tehkää se lajittelu helpoksi kotona ja sitten yhteiskunnan vastuulla tehdä se helpoksi. Sitten haetaanko se kotiovelta, niin kuin Belgiassa esimerkiksi, ja sitten niin kuin se on se yhteistyö, mistä se tulee. Ja sitten mun mielestä se on ihan varteenottava ajatus, että siitä sekajätteestä rangaistaan. Eli jos se on painon mukaan, niin kyllä sit ihmiset rupeaa lajittelemaan sitä biojätettä pois sieltä, kun ne banaanikuoret painaa siellä sekajätteessä. Hei, tässä kohtaa lämmin kiitos meidän kaikille keskustelijoille. Kiitos kovasti teille. Meillä on puolestaan Kerämön teltta on numero 14 tuossa Kansalaistorilla ja siellä on myöskin biojäteapurit, jotka ilomieli myöskin auttaa teitä, jos on jotain mietityttävää. Ja meidän keskustelijat myöskin on tässä tämän jälkeen, jos jäi vielä jotain sellaista, että haluatte vähän jatkaa keskustelua, kysymyksiä esittää tai sitten vähän haastaa tai kinkkisiä juttuja mielessä, niin he on ihan juuri teitä varten tällä. Me toivotaan teille oikein ihanaa aurinkoista loppukesää, oikein hyvää Suomi Areena viikkoa.